Keijo Hämäläinen Helsingin yliopiston tutkimuksesta ja opetuksesta ja innovaatiosta vastaava vararehtori ja fysiikan professori. Avoimuus on, on tärkeää oikeastaan kolmesta syystä. Yksi ja tärkeä on se, että tieteen peruspilari on sen, että se on itsensä korjaava. Eli kun tehdään tutkimuksia, niitä julkaistaan, niin se pitää alistaa avoimesti tieteelliselle kritiikille ja ja on tärkeää, että myös ne alkuperäiset raakadatat olisivat käytössä vuosienkin jälkeen, joihin voidaan palata ja tarkistaa, että onko analyysissä tullut myöhemmin virheitä. Toinen tärkeä syy on, että meiltä jää hyvin paljon dataa hyödyntämättä. Usein tutkija ottaa niistä ne tärkeimmät ja akuutemmat parhaimmat päältä ja sinne dataan saattaa jäädä jalokiviä, joihin ei ole aikaa tai kykyäkään huolentaa. Ja oli tärkeää, että muu tiedeyhteisö ja tulevat sukupolvet pääsevät hyödyntämään tätä tätä dataa. Kolmas ja ehkä se hienoin ja innovatiivisin uusi asia on, että, että kun me tallennamme tulevaisuudessa datan avoimeen käyttöön, niin joku muu tutkija voi käyttää sitä tavalla, jota alkuperäinen tutkija ei voinut aavistaakaan. Ja, ja tätä kautta avautuu aivan uusia, innovatiivisia, luovia, monitieteisiä mahdollisuuksia tiedolouhinnan kautta tehdä ratkaisukeskeistä tutkimusta yli perinteisten tieteen rajojen. Tieteen avoimuus on tärkeä oikeastaan kolmesta pääsyystä. Yksi tärkeä tieteen peruspilari on se, että, että tieteelliset tulokset alistetaan tiedeyhteisölle kriittiseen tarkasteluun ja tähän kuuluu myös sitten, että alkuperäiseen dataan olisi päästävä käsiksi jopa vuosien jälkeen ja tarkastaa, onko analyysilot asianmukainen. Toinen tärkeä syy tieteen avoimuuteen on, että paljon tietoa jää hyödyntämättä. Tutkija usein ottaa Tietoaineistosta tärkeimmät datat, jotka julkaistaan akutisti ja paljon säästetään tulevaisuuden tarpeita varten. Usein ne hautautuvat sitten lokerikkoihin ja koskaan tulee tiedeyhteisön käyttöön. Ja tiedon avoimuus takaa, että jopa vuosinkin jälkeen saattaa löytyä dataa ja lokiviarteita yliopistojen arkistoista. Kolmas ja mielestäni ehkä se hienoin ja uusin asia avoimessa tieteessä on se, että kehittyneet hakualgoritmit ja tiedon mahdollistaa sen, että Alkuperäistä dataa voidaan hyödyntää tavalla, jota tutkija ei alun perin ollut edes ajatellutkaan. Ja erityisesti monitieteisessä ratkaisukeskittyneessä tutkimuksessa tämä tarjoaa aivan uusia mahdollisuuksia. Helsingin yliopiston puolesta olemme ylpeitä tästä tunnustuksesta, mutta rehellisyyden nimissä täytyy sanoa, että olemme vasta alkutaipaleella. Hienolla alkutaipaleella toki. Menestyminen perustuu siihen, että meiltä löytyy yliopistoyhteistä aina niitä rohkeita pioneereja, edelläkävijöitä, jotka näkevät uusia mahdollisuuksia niin avoimessa tieteessä. Ja Helsingin yliopistossa tähän mahdollisuuteen on ollut helppo tarttua johdon toimesta ja katsoa sitä, että avoin tiede nousee mahdollisuutena yliopiston strategiaan. Ja tällä hetkellä avoin tiede näkyy Helsingin yliopiston strategisissa dokumenteissa, linjauksissa, hyvin monella tavalla ja avoimesti johto ja akateeminen yhteisö puhuu siitä ja näkee sen suurena mahdollisuutena. Nyt ollaan tilanteessa, jossa meiltä löytyy innokkaita yksittäisiä tutkijoita ja tutkijaryhmiä enenevissä määrin ja johto, joka, joka näkee tämän suurena mahdollisuutena ja seuraavana haasteena on saada kaikki tutkijamassat mukaan tähän. Mutta haasteena se vaatii sitä, että meidän on tuotava resurssit tutkijayhteisölle, että tieteen avoimuus olisi helppoa ja ja mahdollistaisi tutkijoiden aikaa käyttää tutkimukseen, mutta samalla toivia avoimen kulttuurin periaatteeksi. Avainsanana tässä tietysti on yhteistyö, että tutkijat ovat olleet mukana, tutkimuksen toimialassa ihmiset mukana, kirjasto, kansalliskirjasto, CSC, eikä vähimpänä opetus- ja kulttuuriministeriö Suomen Akatemia, jotka määrätietoisesti ovat tukeneet avoimen edistämistä. Helsingin yliopistossa avoimuus nähdään todella suurena mahdollisuuksena kehittää tutkimusta, nähdä sitä, että Helsingin myös näkyy tulevaisuudessa maailmalla huippuyliopistona, sillä avoimuus lisää tieteen tunnettuutta maailmalla ja, ja, ja lisää myös tutkijoiden näkyvyyttä.